So my friend over there, he's got an M5 E39 and he's doing the bearings, the rod bearings on it. And Oggie's a very good mechanic, he's a young lad, but he's should we go and see how he's getting on? Itsessään jo taivaan putoamaan. Ja kaikki linnutkin löytää sodan edellen. Saatan järkenikin menettää. Kun juoksen peräs rappu käytävään. Vain siksi, että näen varjos hetken pidempään. Jos sulla ois huppumisen Cleaning the old M5 bits, Eric. keuhkot sulle niin, että Enjoying yourself? Jos sä haluut, Big job. niin pidän kädestäsi kiinni. Oh, you're doing a good job, Eric. Mut sekään